Eli kun mä oon laskettanut laudalla 3 vuotta, suksilla 3 vuotta, niin mä ajattelin, että jos mä tekisin video talvella, mutta se laatu voi olla aika huono, kun kamera tärisee näin siinä. Ja sitten muutenkin se voi täristä kamerallakin. Ehkä voisi kameralla saada paremman kuvan, mutta mun pitää nyt katsoa, jos syyslomalla menee Saksaan, että löytyisikö sieltä sopivaa hintaista kameraa. Että ostaisiko kamera vai suoraan uuden puhelimen, koska mulla on vähän puhelimessa vikaa, koska tää on Samsungi. Ja mä en oikein nyt suosi näitä Samsungia enää kauheasti. Että mä ajattelin ostaa toisen puhelimen ja sit se rullausvideo ja skeittivideo tulee jossain vähän tai on tulossa, ettei nekin. Ja mitäs? Ja sitten niin mä voisin tehdä niistä videoa ja nyt mä muutan sen kysymyksistä vastaukset, että nyt mä teen tää videon se, että laittakaa kysymyksiä tulee ja mä sitten vastailen niihin tällä viikolla varmaan, tällä viikolla jossain vaiheessa tai ehkä ensi viikolla, riippuu vähän miten mä kerkeen ja näin. Mutta ja sitten mä yritän tehdä näihin videoihin nyt kun mä oon saanut editoinnin, että mä nyt sain ladattua sen, että mä sain kaverille tietää, että mikä sen nimi on, video editor. Mulla on se mikä viva, mä just latasin sen, että mä osaan käyttää sitä paremmin. Niin voi olla, että mä jossain vaiheessa laitan siihen tulee niinku tämä katso edellinen video, mutta ja nämä Instagramit ja nämä voi tulla siihen jossain vaiheessa ehkä. Et jos osaa laittaa ne edellinen video saattaa tulla aikaisemmin ehkä. Että kuvaa mä en välttämättä saa siihen, mutta tekstin saan, että katso edellinen video. Ja laitan sitten kuvaukseen tonne alas tai jotenkin. Mitenkään mä saisin se. Niin itse asiassa. Niin. No, kai mä saan kuvaukseen se. Joo, kun mä en oo kauheasti käyttänyt. Ja niin, nyt tässä menee taas turhaa aikaa, niin mä voisin tehdä sit laskettelusta, skeittauksesta ja fubiksesta peliin. Mä nyt, ja sitä pelistä, että mä ajattelin, että mä tekisin tästä drivingista, tai Driver San Francisco pelistä videoit sellaista vapaa-ajelua, että mä en tiedä, tiedättekö te minkälainen peli, että tää on vähän niinku mun mielestä GTA, mutta tässä ei niinku pysty vaan räiskimään ja pölli autoja, että sä jäät yhdellä autolla tai pystyy, mutta se niinku vaihtaa se automaattisesti, että mä voisin tehdä vähän sellaista vapaa-ajelua, että näyttelisi sitä peliä. Mä en oo itekään pelannut kauheasti. Et joo, mutta tässä nää kaikki. Ensi kertaa. Moro! Right, I just wanna thrive. I don't